Moi! Mun nimi on Veronika Verho, somessa ja YouTubessa, mutta tunnetaan paremmin nimellä Maria Veronika. Mä toimin tänä vuonna Silja Lainin brändilähettiläänä, joka tarkoittaa siis sitä, että mä tuun reissaamaan tämän vuoden aikana erittäin paljon Silja Lainilla. Mä teen joka ikisestä mun reissusta tämmöstä sarjaa, joka kantaa nimeä Verhon matkassa. Ja tällä kertaa me ollaan Silja Sinfonilla. Tervetuloa mukaan siis Verhon matkaan! Mä hikoilen. Sain äsken leikkiä oman elämäni stylistia. En ole koskaan stylannut ketään, mutta on joskus stylattu. Mutta mä valitsin täältä siis 3 asukokonaisuutta, mitä mä aion koittaa. Seuraavaksi nämä on semikeväisiä kaikki. Semmosia lämpimiä, tässä vähän takkia ja kollaria ja mekkoa ja tällaista. Tsekataan siis 3 asukokonaisuutta ja katsotaan, onko mä löytänyt itselleen sopivat koot. Bye bitches! Meni siis spagaattiin, jos pystyisin. Mulla on siis tämmönen nahkahame, tai sitten tekonahkahame, hame ylläni. Tämmönen valkoinen, ihan perusneule, pitkähihainen. Ja tää vihreä takki, tää on Espritin. Mulla on omat maiharit, jotka sopii asun kun asuun aina. Mut mikä tässä on niin meikäläisen lemppari, niin on tää takki. Mun yksi lempiväreistä on vihreä, mulla on monta kertaa ollut vihreä tukka ja kaikkea. Ja no okei, hyvä mun on trendeistä, koska mä en oikeesti oo stylisti. Bye! Muistan ikuisesti, kun mun mutsi, joka on stylisti, sanoi mulle, että älä ikinä yhdistä vaaleanpunasta ja punasta. Ja mun mielestä se on yksi parhaimmista väriyhdistelmistä, mitä on. Tää toimii ihan sairaan hyvin. Ja myöskin tää paita. Mä tykkään tästä, koska mä itse käytän tosi paljon korkeakauluksisia. En ehkä semmosia turtlenekkejä, mutta enemmän tämmösiä puolikorkeita kauluksia. Ja tää on kiva, koska tässä on tämmöstä hörhelöä. Hörhelö. Mä en tiedä, voiko sitä sanoa hörheläksi, mutta tää on sepä. Heippa! No niin, tässä on tää 3 asukokonaisuus ja niin kuin mä huomattin, niin mä oon käyttänyt tätä tekonahkahametta kaikissa näissä 3 asussa, koska tää sopii ihan sairaan hyvin asuun kun asuun. Nyt mulla on päällä Tommy Hilfiger, mistä mä puhuinkin aikaisemmin, paita, tämmönen kollari, missä on tämmöset siivekkeet, härpäkkeet, mitkä onkaan. Tää on tosi kiva, tosi rento. Nää on tosi kuumia, nää tekonahasta, eli niin tekonahkahameet, niin toinen vaihtoehto, minkä mä löysin täältä. Mä koitan nyt lausua tän nimen oikein, Soja Concept, joka on mulle siis ihan uusi brändi. Mä löysin sen ensimmäistä kertaa täältä kyseisestä myymälästä. Bye! Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Kerro mulle tuossa kommenttiboksissa, että mikä noista asuista oli sun lemppari 1, 2 tai 3 kommentoimalla. Hei, me nähdään taas seuraavassa videossa. Kiitos paljon seurastasi. Yes.